Kyllähän me ollaan kovia puhumaan. Ainakin minä. Mä oon onneksi hiljainen. Veettu. Niin en mä tiedä, onko tänne ihan hiljaisia tullut. Ei. Ei, sopivasti puhuvia. Niin. Ja täällä on muuten Irjakin tullut. Joo. Mä tulin kuunteluoppilas. Ai säkin tulit No tuli kuuntelemaan. vaikka Anna-Maija. Ai joo, joo. Nyt mä vasta mä pidin sua porukkaan kuuluvana, mutta No minä pidin kanssa, kun mä täältä takaa katselin. Sitten sivussa kun katselin, että onkin joo. uusi. Tässä edessä, että sä et huomassa en ole ollut koskaan Niin. aikaisemmin. Joo. Etkä ole enää kuunteluoppilas, kun meni jo nauhalla. Niin. Mutta ajattelin, että tulenpa katsomaan, mitä täälläkin tapahtuu. Niin. Joo, täällä onkin jännä. Voi olla. Mikä sut ajoi tänne? Uteliaisuus. No niin, Niin. hyvä. Joo, Onko se hyvä piirre ihmisessä, että on utelias? On. mä pidän Ja hyvänä. kun uskaltaa tulla. Ja silloin on vielä kiinnostunut elämästä, mutta Joo. jos ei ole utelias, niin ei ole kiinnostunut mistään. Ei. Jos tuntuu, No että niinhän joo. minäkin silloin, kun Santa ehdotti, niin menin uteliaisuutta katsomaan, että mikä se on. Ja siitä se on jatkunut. Niin aika moni teistä on tainnut tulla sen takia tänne, että on utelias. No me Anna-Maijan kanssa ainakin tultiin katsoa, että mikä on Ja uteliaisuus. sitten se, että ei tarvitse yksin olla kotona. Eikä tarvitse yksin puhua, saa vähän puhua toistenkin kanssa. Niin. Näin on. Kun siitä tule yhtään mitään yksin puhumisesta. Mutta se on justiin siinä tulemisessa, että kun niin kuin yksin tulee, niin se on vaikea. Joo, niin on, mutta kumminkin kerran mennä sitten se... Niin, kyllä. Sitten Ja uskaltaa aina mennä on useammin. joku tuttu sitten, että tietää. Niin vaatiiko se rohkeutta tulla tämmöiseenkin ryhmään yksin? Kyllä se vaatii. Kyllä. Kyllä se vaatii. Kyllä se ensimmäinen kerta, kyllä minä olen kiitollinen Virpille, joka Niin. haastui tänne minut ensimmäisen kerran. Ja mä olin utelias, mitä se podcast on. Joo. En minäkään tiennyt mitään siitä. Äsken oli, että kaveri houkutteli kerhoon mukaan ja se oli hyvä juttu. Niin onko ne kaverit houkutellut teitä muihin juttuihin? On. Saako ne lähtemään Minut liikkeelle? on toi Irma ja Anna-Maija niin jumppaa ja sitten tähän lähimmäisen palvelun kerhoa. Joo. Mitä teille merkitsee tämmöiset kerhot ja ihmisten tapaaminen? Ne on tärkeitä ja mukavia. Kyllä. Mä pidän erittäin Niin positiivisena. sana virkistyy. Niin on. Niin. Kyllä saa vaihtaa mut mielipiteitä. Niin on. Mä en osaa vielä oikein sanoa. Että mä en ole vielä varma, onko mä kerhois vai enks mä. No kyllä sä ainakin täällä oot säännöllisesti. Niin, mä oon sellainen sitoutuja, että sit kun mä käyn jossain, niin se tulee jotenkin niin kuin ehkä tavaksi tai jopa ehkä vähän velvollisuudeksi, että käyn nyt sitten. No eikö se ole tullut tavaksi? Niin, en tiedä. Vai onko velvollisuus? Niin. Ihan kivahan täällä on käydä. Niin. Ja näkee erilaisia ihmisiä. Kyllä mäkin olen Ja saa yleensä mielipiteitä uskollinen. siinä. Mutta jotenkin Ja meikäläisellä vitsiä on vielä se, heittää. että jotenkin kokee vielä, että ei kuulu niinku, älkää nyt ottako Ei se pahasti, ole niin mutta nuorempaa, vanhusten joukkoon. Niin. Tervetuloa vanhusten joukkoon. Niin, nimenomaan, että Mutta se on hyvä, että sä tuot piristystä meille. Niin, kyllä. No se on semmoinen Niin vähän vitsi sanoi, että heittää. 75-vuotiaat on vanhuksia. Niin, ja sitä nuoremmat nuoria. Mä oon yli 80 ja en ole vanhus. No Eikö mä sanoin, että ikäihmisiä yli 75-vuotiaita ja kaikki alle on nuoria. Joo, näin on. Se oli se mun lajittelu. Joo. et siinä on joku tämmöinen, että ei osaa niinku vielä oikein lokeroida itseänsä. Vanhuksiin. En mä ole koskaan halunnutkaan itseäni lokeroida mihinkään, että kaikkien ihmisten kanssa tulee hyvin toimeen. No niin, Se se on on ollut tärkeä. No se on just niin, ja joo. arvostan kaikkia ja vanhuksiakin arvostan, en mä sitä tarkoita, mutta Joo, jotenkin joo. tuntuu, että itse ei niinku, Ettei kuuluisi vielä vielä. niinku Joo, kuuluisi. sehän se. Miltäs Jarno tuntuu, kun sä käyt täällä vanhusten luona? Niin. Se on sen verran viksu, että se on Se hiljaa. ei sano mitään, se on niin fiksu Hiljaa ja kaveri. kuuntelee vaan. Sitä tuntee olonsa aika nuoreksi. Joo, mutta No se on hyvä, kun joku edes tuntee. hei, mutta nythän sä sanoit suuren totuuden. Mäkin voin käydä sen takia täällä, kun mä tunnen olevani täällä nuorempi kuin muualla.
Kai se kuitenkin saa iloa siitä, kun tapaa ihmisiä. Joo. No niin kuin mä sanoin, niin se on se. Mutta mitä teille merkitsee niin kuin kohtaaminen, toisten ihmisten kohtaaminen? Onko se tärkeää elämässä? On hyvin tärkeää. Jos ei ole yhtään ystävää tai kenen kanssa juttelee, niin se on hyvin kauheita se elämässä. Sanotaanko näin, että elämä ei olisi elämää ilman kohtaamisia, se olisi vaan olemista ja hengissä pysymistä. Niinhän se on. Minkälaisia piirteitä te arvostatte semmoisissa ystävissä tai hyvissä tuttavissa? Mutta sille voi kertoa kaikki asiansa ja siihen luottaa. Niin, olla ihan oma itsensä, ettei tarvitse häpeillä olla jotain muuta kuin mitä on. Rehellisyys ja luottavaisuus. Ja huumorin taju. Kyllä. Nämä kaikki. Ja sitten ystävyydessä se, että se on molemmin puolista, että mieluummin, että osaa itse antaa toisille myöskin ja kuunnella toista, eikä vaan toisinpäin. Onko teillä ollut nuoruudessa tai aikuisuudessa tai lapsuudessa niin kuin parhaita ystäviä? Oli, jotka on vieläkin voimassa. Niin, sulla on vieläkin voimassa. Ei ole kuin yksi enää. Yksi. Niin. Joka on lapsuudesta saakka ollut. Joo. Kyllä mullakin on, jos soitti justiin nyt Irjanpäivänä, niin on täyttänyt jo 90 ja muistaa vieläkin. Mutta on vaan niin kaukana kuin se on Keski-Suomessa. No sehän se. Mutta että on oltu ihan nuoresta tytöstä asti. Naapuria. Joo, onhan se erilaista sitten, kun on semmoisia ihmisiä, jotka on vuosikymmeniä kulkenut vierellä, niin historia on pitkä. Näin on. Se vaan rupeaa käymään niin, että kun ne tahtoo hävitä sieltä vierestä. Ei ole, kun moni sanoo, että no miksi et kutsu sitä ja kylää ja sitä kylää. No mistä siitä kutsuu, kun ne on kaikki kuollut. Niin, ja sitten ne asuu niin kaukanakin. Niin, sehän se. Ei, että siinä alkaa harventua. Mutta puhelin on millä soittelee sitten. Niin. Ootteko te paljon puhelimella yhteydessä? Olen. Ystäviä? Joo. Minä olen vaikea. Minä en meinaa soittaa millään. Ja mulla on toi puhelin. Mulla on aikaa. Vaikka kuinka paljon. Mutta miten se on niin vaikea ottaa tuo puhelin ja alkaa soittamaan. Sitten kun mä saan sen pään auki, että mä alan soittamaan, niin sitten mä soitan kaikki yhteen pötköön. Mutta sitten voi mennä taas pitkään, että mä en soita kellekään. Kyllä mä rämpään tuota puhelinta. Tenavat nyt sitten aina pitää huolen. No sitten jos minä en soita, niin no mikäs nyt on, kun ei kuulu. Mulla on ainakin ehkä työelämästä jäänyt semmoinen, että kun mä oon työksenikin soittanut puhelimella, niin kyllä mä niin kuin puhelimessa sanon just sen asian vaan, että nähdäänkö silloin ja silloin ja siellä voisi nyt joku muukin sana olla, mutta ei pitkiä. Harvemmin sitten. Sitten pitää oikein vähän sitten etukäteen ajatella, että nyt soitetaan ihan muuten vaan. Että. Niin, että ei semmoisia pitkiä puheluita kuulumissa. No yhden kaverin kanssa soitin nyt 0,5 tunnin puhelun viime viikolla. Se on ollut salamapuhelu. Puolen tunnin tai tunnin. Salamapuhelu vaan puoli tuntia. Juttua riitti. Mä olen huomannut sellaisen, että minusta on kiva tekstailla. Ja siis niin kuin WhatsAppia. Eilen esimerkiksi mä vanhimman poikani kanssa, kuinka kauan mä huomasin, että olikin kivaa. Sekin vastasi aina ihan näistä vaaleista ja kaikista, niin juteltiin sillä tavalla. Mutta siinä ehtii niinku harkita loppujen lopuksi enemmän, kun lukee sen kaverin, mitä se on kirjoittanut ja miten mä vastaan. Kun että pulisee sinne puhelimeen, mistä saattaa tulla semmoista sivujuttuakin. No, kyllä. Ja mulla on kirjeystävä. Me kirjoitetaan kirjeitä. Ja meidän Hirsimetsän tieltä, kun lähti kioski pois, niin ei ole enää postilaatikkoa. Pitää kävellä tonne City Markettiin. Ai.
vaan että mun pitää postille lähettää terveisiä, että laittakaa nyt ihmeessä siihen postilaatikkoon. Joo. Ei ole kuitenkaan nuolenpääkirjoitusta enää savitauluun. Ei ole. Ja sitten kun mä teen kortteja, niin kortteja mä lähettelen aina. Mutta yksi kirjeystävä on. Miten näin, kun ikää on tullut lisää, niin mistä te olette löytänyt uusia ihmisiä teidän elämään? Kavereita, tuttavia? No näistä kerhoista on ainakin löytynyt. Joo. Ei niitä oikeastaan muualta löytäisikään enää, kun ei missään erikoisemmin käy tuolla riennoissa. Niin. Ja sitten, mutta näissä justiin. Ja tästä talosta on löytynyt, kun jos ei ole kerho, niin me ollaan kesänä oltu tuossa pihalla etuoverassa tuolla ja istuttu siinä ja siihen ajan sitten jääty juttelemaan ja siinä on sitten. Niin ja se tuli itse asiassa aikaisemminkin puhuttu, että kun muu on niin kuin siitä talosta. Joo. Ja sen huomaa, niin, kun senioritaloon minäkin muutin, että osaketalosta, niin osaketalossa olivat paljon vieraampia ihmiset. Ohi menevää, mutta tuossa tulee keskusteltua, kun hississäkin menee, niin aina jonkun kanssa muutama sana ja joku puhuu enemmän, joku vähemmän, mutta kuitenkin, että tutustuu. Ne on tärkeitä ne tuttavat ja ystävät. Joo, niin no. Niin. Mitä ne antaa siihen elämään? Mitä tuttavat ystävät tuo elämään? Mutta tuntuuko, että on niinku vanhemmiten vaikeampi saada semmoisia oikeita ystäviä? Kyllä nyt juttuseuraa löytää. Kun alkaa itse juttelemaan, niin harvahan on niinku vastaamatta. Se on muuten totta. Mutta oikeaksi yksi ystäväksi, niin pääseekö enää? Tai joutuuko? Pystyykö? Niin enää, tutustuuko ihmisiin helposti, vieraisiin ihmisiin? Tuolla saattaa kadullakin. Mulla on muutaman kerran ollut niin, että kun mä tulen kirkonmäkeä, tulee joku, joka koiraa taluttaa ja koirat tappelee siinä ja rupeaa puhumaan koirasta, niin kumma kyllä niin tutustuukin, huomaa, että hei, meillähän on paljon kivaa juteltavaa. Minusta on kauhean kiva, että ihmiset tulee nyt, ja monta kertaa joku nainen tulee sanoa esimerkiksi mulle jostakin takista, että mistä sä oot ton hommannut? Minusta on kiva, että tulee kysymään. Mutta et huomaa minut vielä. Kesällä kävi kivasti, mä torin poikki tulin, mulla oli kesämekko, hattu ja joku nainen juoksee mun perässä, kun mä kuulin, kun se lähtee. Mun täytyy juosta sun perään. Sä oot niin ihanan näköinen. Mä olin aivan... Se oikein lähetti, että hänen täytyy juosta mun perään. Mä sanoin, että tää oli nyt mulle päivän piristys. Koiran kanssa saa kyllä yleensä ystäviä. Varmaan, niin. Minulla on koira tehnyt 2 kertaa kaupat. Toisen kerran meillä oli tuolla Sallassa osake. Ja mä yritin myydä sitä pitkän aikaa ja se ei mennyt kaupaksi, mutta sitten mun poika lähti vaimonsa kanssa ja koiransa kanssa sinne. Ne lähtee katsomaan, mitä siellä nyt on. Ja lähtivät illalla sitten, just niin kuin näillä huomenna piti lähteä pois, niin lähti sitten silloin illalla kävelemään Pikon kanssa. Ja siellä tuli sitten joku vanhempi pariskunta vastaan ja tietysti Piko meni heti sinne ja oikein kivasti ja ne tykkäsi, ne rapsutteli ja tietysti siinä tuli sitten kaiken näköistä puhumista ja he oli sitten sanoneet siinä, että hekin on etsineet täältä osaketta. Oikein oli sanonut, että no, oikealle ihmiselle puhut, tuossa on äitin osake, ostakaa se. Ja siitä tuli kaupat. Niin, mutta sitten kun oli sanonut, että saisiko sen koiran kaupan päällisiksi. No se ei kyllä kuulu kauppaan. Mutta koiralla on paljon tekemistä. Joo. Ja nyt kun tekee lumitöitä, niin ihmiset pysähtyy, kun ne kävelee. Kaikki juttelee ja ovat hyvän tuulisia. Ihan ventovieraat ja koirien ulkoiluttajia justi on paljon. Niin se on minusta hirveästi lisääntynyt tämä, että kun tekee siinä lumitöitä, niin ihmiset juttelee. Ihan vieraat. Et oliko ennen ihmiset näin kovia juttelee, kun nykyään minusta on enemmän
Niin tuntuuko siltä, että Mulla ihmiset on juttelee sellainen nykyään tunne helpommin? nuorempana. Ei. Jos mä oon tällainen vanha mummeli, että sille tulee mielellään Ja juttelemaan. sitten on sekin, että me oltiin ujompia nuorena itsekin. Niin. Mutta nyt me uskalletaan avautua enemmän. Eli kaupungeissa on erilainen mentaliteetti. Niin. No ei täällä kaupungissa ennenkään ollut sillä, että on puhuttu Turkuhan on vastaan. kuuluisa siitä, että sinne on vaikea päästä niin kuin sisään niin sanotusti. Niin. Että kun olet 30 vuotta asunut, niin sitten sanotaan päivää. No kyllä tämä Hämekin oli aika huono tutustua silloin, kun minä muutin. Siitä on nyt yli 60 vuotta aikaa, niin ei meinannut kyllä saada tuttavia millään. Sitten vasta kun meni töihin, niin sitä alkoi niin kuin tulemaan kavereita ja tuttavia. Niin kauan kuin kotona oli, niin ei. Tämä Lahti on hyvä sitten, kun tänne tuli karjalaisia. No, niin paljon, meinasin lisäämään. aina käy se juttu. Kun... Että mullakin oli karjalainen miehen puolelta suku, niin niiden kanssa sitten ne kyllä puhui ja jutteli, mutta hämäläiset ei kyllä puhunut. Ai. Miten te muut koette? Tuntuuko siltä? No olisiko mä nyt 10 vuotta asunut Lahdessa. Musta oli ihan ihanaa. Mä muutin Hirssarille ekana päivänä, kun siellä Nyytti kainalossa vetästä siellä, niin tuli ja Eirasta on tullut tämä tuttava siitä asti. Ensimmäisestä päivästä asti. Ihan ensimmäisestä päivästä. No niin. Ja siinä oli pari muutakin, kun ne kysyivät, että mihin kerrokseen sä muutat sitten. Ja ihan vaan jäivät siihen juttelemaan. Joo. No Eira onkin ihana ihminen. Että On, Eiran kanssa on tullut niin kaikki tulee ilot hänen ja kanssa. surut ja kaikki naurut ja kaikki muutkin. Joo. Niin, mutta tulee mieleen myöskin Virpi. Minäkin ensimmäisen kerran menin siitä talosta, mihin muutin, niin ulos ja siinä ovella seisoi Virpi ja olin menossa siihen yhteen toiseen talon saunaan ja kerroin, että menen vielä ystäväni luokse sinne saunaan. Ja hän rupesi heti juttelemaan, sehän on hienoa, että pidät huolta ystävästäsi ja niin poispäin. Siinä jo tutustuttiin heti. Että kyllähän se on ihmisestäkin kiinni. Joo, niin on. Itsestä kiinni. Näin on. Ja yleensä, jotka täällä lähimmäispalvelussa käy, niin kaikki musta on sellaisia helppo lähestyä ja työntekijät nyt ehdottomasti myös. Näin on. Niin.